Audi esittelee täysin uuden moottorisukupolven, joka on taloudellisempi ja tehokkaampi kuin koskaan aikaisemmin. Uusi Audi A4 määrää kehityksen tahdin. Tervetuloa Katariin ja viimeinen kierros. Mikko Ilonen lähti hyvistä asetelmista, tuloksista -8 ja 4 lyöntiä tokasta sijasta. Kärki oli matkaa jo 7 lyöntiä, joten se ei ollut välttämättä kovinkaan realistinen. Mikko oli hyvillä fiiliksi heti aamusta lähtien, mutta kierros ei lähtenyt niin hyvin liikkeelle kuin olisi toivottu. Mikko teki bogin kolmoselle 3 putilla, mutta sitten taisteli hienosti loppuun, teki birdin niille väylille, mihin ne piti tehdä, ja taisteli tärkeitä paareja läpi takaysin. Päivän tulos 69-3, lopullinen sijoitus jaettu 9 hyvin monen pelaajan kanssa. En osaa tässä vaiheessa laskea paljon shekkiin tulee noita numeroita, mutta joka tapauksessa upea viikko Mikolle, upea viikko suomalaiselle golfille. Mennään kuuntelemaan, mitä Mikko Iloisella on sanottava. Mikko, nyt on vikakierros pelattu Qatar Masters ja tulos 69 taulussa. Miten näit päivän? Päästiin viikkotavoitteeseen, niin kuin oli silloin alkuviikosta puhetta, niin kaikki rundit punaisella, siihen päästiin. Sitten tämän päivän omaa tavoitetta en ihan päässyt täyttämään, mutta ei se kaukana ollut. Et se oli hyvä taistelu kuitenkin. Keli oli vähän kovempi, mitä oli pari viimeistä päivää, niin skoraaminen oli pikkasen hankalampaa. Niin, sä oot -11, taidat tällä hetkellä jakaa noin 8-9 sijaa. Todennäköisesti tulee pitämään jopa top 10. Heti tälle alkukaudesta näin hyviä otteita, niin mitä lupaa? No, kyllä se niinku hyvä lupaa. Kyllä on mulla tietenkin itsellä ollut tunne, että et voi lähteä heti alusta hyvin liikkeelle. Ja niin kuin tuli viikko sitten sanottu teille, niin ei ole ruostetta olemassa pelissä. Että ei ole mitään menestymisen esteitä. Että pitää sitten tietenkin vaan pistää palloa pussiin ja tuloksia tauluun. Että se on sitten taas eri homma. Mutta nyt tuli ihan hyvä viikko. Selostaisi vähän meille tämän päivän yksittäisiä reikätapahtumia. Pöydä ei ollut kortissa niin hirveän monta, myös aika hyvin saat virheet pidettyä pois. Joo, siis mä tein, mulla meni vähän herneen nenää tuossa kolmosella, par kolmosella tehtiin bogisiin ja mä otin, miten se nyt näkee, saattoi olla 3 puttia tai chippi 2 puttia, mutta putterilla kaikki kuitenkin. Ja sitten paikkasin pirkulla seuraava. Se oli vähän sellaista, tuntui, että olisi voinut tulla enemmän bogeja, olisi voinut tulla enemmän pirkkujakin, mutta takaysillä oli aika tärkeää, että pysyi kasassa. Mä tein pari hyvää paaria siellä ja sitten on 3 pirkkua tehtyä tuohon noin, niin sillä niin kuin noustiin aika monta sijaa, koska fieldi on aika pakattu, näyttää siltä. Niin, se mitä mä itse huomioin ainakin tässä 4 päivän aikana, sä löit palloa tosi hienosti, mutta sitten just tuosta 2 metrin ulkopuolelta ei ihan hirveästi uponut putteja. Oliko se just se, mikä piti just ihan terävimmästä kärjestä pois? No nimenomaan, se on ihan varmasti se, että mikä mut piti niin kuin tuolta ihan kärjestä pois, että yksi sellainen pitkä putti sisään tuossa noin, olisiko ollut perjantaina. Ja sen jälkeen on ollut aika hiljaista. Toki mä sain niinku tuossa niinku nyt takaisilläkin sellaisiin parin, 3-4 metrin putteja niinku muutama sisään. Niin kyllä ne niinku kummasti piristää peliä, jos pitää sen skooraamisen käynnissä. Mutta kyllä siinä niinku pitää antaa sellaisia paikkoja, mitä mä annoin eilen. Eilen mä pelasin tosi hyvin, muut päivät oli vähän varpaillaan menoa. Desert Swing loppuu Dubaihin, joka alkaa ensi viikon torstaina. Mitä hän näet sen kentän ja sen kisan verrattuna näihin kahteen edelliseen? Onko siellä vähän helpommat greenit sitten laittaa palloa salkkuun? No siellä on tullut vähän varoituksia, että siellä on kenttä huonossa kunnossa. Et mä en niin kuin tiedä oikein, mitä se tarkoittaa. Se nähdään sitten maanantai-tiistai-akselilla, kun mennään kentällä käymään. Niin. Mutta mä odotan sitä viikkoa sen takia, koska siellä pääsee kanssa lyömään draiviin paljon. Ja nyt on raivaaminen tuntuu niin kuin aika hyvältä. Niin toivottavasti se viedään tältä viikolla eteenpäin. Ja pituus säilyy siellä ja lyödään paljon väyliä. Okei, onnittelut Mikko, hieno viikko. Kiitos.